No niin, oikein hyvää huomenta ja kello tulee jo 12. Aika hyvin nousi päähän kyllä olutta, mutta sitten tuli ylilyönti siitä hirveästä oluesta. Eli se ei oikein ollut mun makuun, tuli hirveä olo, päänsärky tai semmoinen, että se ei ollut mun olut. Ei ollut mun juttu, että meni vähän, tuli semmoista, en tiedä mikä siinä ollut. Mikä sen valmistuksessa vaan oli, joku siinä vaan rupesi tökkiin niin pahasti. Tässä oluessa, tän maku ja kaikki, niin heti rupesi, tulee sinne hönttinen olo tästä, että ei tää ollut mun juttu, tää oli jotain, en tiedä mitä tässä oli. Talvi on Etelä-Saksassa, Frankein maakunnassa. Ainakin savuolutta. Sen takia tässä oli kai niin semmonen karsee maku tässä, että potkii lujaa. Hyi hitto, se oli hirveetä olutta. Mutta tässä oli oikein juhlaolut. Tää oli hyvä. Vähän liian pieni olut, mutta silti hyvä olut. 10,5, niin se on oikein 5/5 saa. No ja mä ajattelin tässä, että mä syön jotain, josta hirveen olon sais pois, niin syödään vähän salaattia. Joo. Tästä vähän salattia, naamariinia. Tällaista ja... Kohta pitääkin vasta paskalla ja... Ketä nyt kiinnostaa, sekin tieto, mutta sanon pahan vaan sen. Ja kohta otan tosta vähän raijuustoa. Raijuustoa ja... Sitten siihen kyytipojaksi salaattia. Sitten mä ostin itselle jogurttiakin. Kyytipojaksi tosta pari leipää, niin kyllä noilla sitten pärjätään nyt tää aamu. Tai aamu, mikä aamu onkas sitten, mutta... Joo, ja katsotaan, jos laittaa tosta kahvit tulelle, että jos toi kahvi nyt... Kahvi sitten, jeesais kans tätä olotilaa. Hitto. Ei tarvi hirveesti ottaa, kun tulee hirveä olo. Joo, kyllä sen tietää, kun vanhenee, niin ei enää viinaa kestä. Kattelin tällaista hyvää leffaa. True Lies. Tosi valheita. Arnold Schwarzenegger. Tässä on toi... Mikäs tää oli tää näyttelijä, toi Jamie Lee Curtis tossa. Juman kautta toi, kun toi tanssi yhdessä kohdassa, niin mä lautan missä kunnossa tää muija oli. Niin seksikkäällä, että mä oon kautta se, kun sitä kattoo, niin se oli sellaisessa kunnossa, että kyllä sen kohdan kun kattoo, niin kyllä siinä äijillä sukat pyörii jalassa, kun ne näkee sen kohdan siitä. Kun se rupee tanssia vetää haveen pois ja on rintsikoissa ja kalsi tai stringeissä siinä pyörii, tissi melkein näkyy, niin mä oon kautta missä kunnossa. Sellaisessa malautsi. Kyllä siinä sukat pyörii jalassa, kun sitä kohtaa sen kohdan kattoo. Kun se yrittää seksikkäänä tanssia siinä, niin kyllä lähtee hyrjä pyöriin sen jälkeen. Näin. Ei ainakaan ole mikään semmonen, että painaisi semmosen 300 kiloa. Paino saa sinä ei ainakaan näytä, että olisi läskiä ympärillä yhtään. Joo, ei siitä sen enempää. Ei mollata lihavia ihmisiä. Joo. Joo, ei tässä sitten sen enempää, niin avataan. Nyt tuli tämmönen paketti, oli tullut. Ja sitten se oli tullut tollasilla joululoilla tarroilla. Oli tullut. Onkohan tää Rovaniemeltä leimattu, kun tässä on joku semmoinen Rova. Kai sitten on.
Katsotaan, mistä päin tää on leimattu. Tuossa luki, että Rova olisi ollut. Onkohan tää Rovaniemeltä, mutta en tiedä. Katsotaan, mitä tää on syönyt. Tämäkin paketti. Kiitoksia etukäteen oikein kovasti tälle paketin lähettäjälle. Eli mitäs täältä, oisko täällä joku lappu? Totta kai täällä joku lappu on. Mitäs lapussa on? Saa lukea videolla. Tää on lyhyt ja ytimekäs. Jaa. Hei Niilo 22. Terveisiä täältä Lapista. Täällä meillä päin on lunta niin suotanasti, että pilkkihaalareissa kuljetaan ympäriinsä, mutta ei paseta siitä sen enempää. Tässä sulle pari PS3-pelilahjoituksena alkavan joulun ajan kunniaksi. Toivottavasti ne ovat mieluisia. Hyvää pelihetkeä ja iloista joulua. Terveisin Yläpeukuttaja. Kiitoksia Yläpeukuttajalle, terkut lähtee sinnekin. Ja katsotaan mitä tässä tulee. Oi. Ei kun pelailemaan. Pelaileen. Tästä päästään sitten kohta pelaileen sitten. Mikäs tää toinen on sitten? Oi. Ei voi ku kiittää. Mikäs se tuli? Duke Nukem. Oi. Uusin Duke Nukem. Mä menisin, että mä ostan tän itsellekin tosta Play Storesta. Se oli tarjouksesta oli Play Storessa. Niin mä ajattelin, että mä ostan tän Duke Nukemin, mut en ostanut. Wow. Nyt se on täällä, Duke Nukem, ja sitten tämä Dead Base. Mulla on tää ollut onks tää mulla tiimissäkin? Mulla on muistaakseni tiimissäkin tää, mutta nyt päästään tätä pelaan. Sitten Duke Nukem. Oi, mitä pelihetkiä. Jumalauta, mitä pelihetkiä tulee tossa lauantaina. Tosta yksi kaveri tulee käymään, niin lauantaina sitten, niin oi, kun päästään Duke Nukemiakin pyörittää ja pelailee niin, että levyt on ihan mutkalla, kun näitäkin pelailee. Oikein nyt niin iso kiitos, että voin sanoa, että semmonen kiitoksia, että ai. Nyt oli kyllä kiitoksia, jes. Voin sanoa, että 5/5, ai ei. Joo, kiitoksia pirusti ja mä jatkan tästä kahvin juonnilla ja vetelen tästä pientä aamupalaa, että jos tää olo tästä hälvenee tästä ja tällaista, niin ei mulla sen kummempaa, että mä jatkan tästä ja vielä tästä isot kiitokset lahjoittaneelle, eli kiitoksia, joo niin, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.